Tervetuloa seuraamaan koulupodcastia. Tänään vieraana Satu Halla. Tervetuloa Satu. Kiitos. Meillä on koulupodcastissa yleensä tapana kysyä meidän vieraalta, että minkälaisia muistoja ja kokemuksia omalta koulupolulta on. Niin haluaisitko kertoa, mistä tuut ja miten matka on vienyt nyt tähän hetkeen sunnuntaina Oodiin? Siitä tulee pitkä tarina. No ei pystytä lyhyenä. No siis koulusta, tai jos kouluun mennään, niin kuin kouluaikoihin, hän on siis Helsingistä itse kotoisin ja tuolta Pukinmäen alakoulut ja yläkoulut käyneenä. Ja sieltä on ihan siis, täytyy sanoa, että pelkästään hyviä muistoja. Tai ainakin aika on kullannut muistot, mutta siis mun mielestä koulu on ollut aina kivaa aikaa. Tai oppiminen on ollut mulle kivaa ja mielekästä. Ja ehkä meillä on ollut aina semmoinen tosi kantava ryhmä, niin kuin hyvä porukka mukana. Ja tähänkin päivään asti, ei nyt ehkä just tähän päivään, mutta tänne niin kuin hetki asti, että sieltä siis ala-aste ajoilta asti on niin kuin säilynyt parhaimmat ystävät. Ja meillä on semmoinen kymmenisen hengen porukka, joka säännöllisesti tapaa. Että siis koulu on niin kuin ollut vahva osa ja semmoinen kantava osa omaa elämää. Ja lukio, no sama juttu, siis lukiosta tykkäsin, mä kävin Märskyn urheilulukion ja sitten opinnot vei myöhemmin sitten kaupalliselle alalle ja sitten elämä on vienyt tonne Lahden Nastolaan sen jälkeen. Miten tuosta mainitsit Märskyn, niin jos puhutaan meidän urheiluinstituutioista, niin jos haluaa huippu-urheilijaksi, niin se on vähän niin kuin, että Märskyyn pakko päästä, niin miten se Märskyyn meneminen, tuliko se siitä sen ajan ryhmästä vai tuliko se kotoa vai mistä tuli se tönäsy sinne, että hei, että mä haluan Märskyyn mennä? Itse asiassa hyvä kysymys, koska siis silloin kun lukioon piti hakea tai tuli aika hakea lukio ja itselle se oli jotenkin itsestäänselvyys lukioon mennään, niin mä muistan silloin kun käytiin vierailuilla kaikissa tai eri lukioissa ja silloin mä mietin, että jos siinä Pukinmäessä olisi ollut lukio, niin olisi mennyt siihen, että tämä olisi ollut helppoa, että jatkaa tässä. Sitten Oulun kylässä oli älyttömän hyvä ruoka, kun käytiin vierailulla. Se nousi yhdeksi vaihtoehdoksi. Mutta Märsky oli siis, koris oli silloin tosi osa, tai iso osa elämää. Ja sitten oli ihan niin kuin vielä silloin tavoitteellisesti ja muuta. Niin kyllä se tuli sitä kautta, että siis urheilun ja lukion yhdistäminen. Ja sitten itse asiassa Märskyssä oli vielä niin kuin helppoa. 3 vuoden, kun silloin munkin aikana oli kuitenkin vielä aika pitkälti se, että 3 vuotta lukiota. Mutta 4 vuoteen niin kun venyttäminen, koska sitten vaihto-oppilasvuosi oli niin kun ihan itsestäänselvyys kanssa. Kyllä se tuli siis koriksen ja oli siellä paljon tuttuja ja sen urheilun ja ehkä sen niin kun joustavuuden takia. Okei. Okay. Mainitsit tuon Nastolan, niin missä sä vaikutat nykyisin ja mitä sä teet? Ja mä näin lehtijutun, missä sä olit mun vanhassa alakoulussa näyttämöllä ja siellä oli lapsilla oli koripalloja kädessä ja sitten oli tötsiä maassa ja selkeästi oli aktiivista toimintaa, niin mikä juttu, kerro, miksi sä olit siinä kuvassa ja mitä siinä tapahtui? No elämä on vienyt, siis olen aina tehnyt, tai aina, mutta siis opiskelujen jälkeen kaupallista uraa ja paljon siis viestinnän ja markkinoinnin parissa ja sitten avautui mahdollisuus, kun tosiaan siis muutettiin Lahteen ja sitten on niin kun meni Lahti Basketball junioreihin valmentamaan. Kuomat pojat alkoi pelaamaan ja sitten jotenkin siellä mä koko ajan, kun on tietysti viestintää ja markkinointitausta ja katsoo vähän sillä silmällä, että no miten täälläkin voisi tehdä tiettyjä asioita ja sitten siellä niin kun aina annoin omia mielipiteitä jonkun verran siis hyvässä hengessä totta kai ja sitten välillä, tai sitten kun jäi valmentamiseen koukkuun ihan niin kunnolla vielä ja se vei yhä enemmän aikaa ja sitten piti niin kun alkaa vähän miettimään, että no et onko mulla oikeasti niin kun tähän aikaan ja työuraan aikaa, että kun illat ja viikonloput meni siellä ja sitten työ vei taas päivät. Ja parinkin otteeseen juttelin sitten Lapan niin kun toiminnanjohtajan kanssa, että voisiko ne yhdistää ja sitten siinä kului aika monta vuotta, mutta sitten löydettiin vihdoin niin keino, että nyt niin kuin pystyy yhdistämään uran ja koriksen ja sitten mä siirryin. Mä oon aina sanonut, että elämässä on tehnyt tarpeeksi järkipäätöksiä, sit voi tehdä sydämellään ratkaisuja. Ja sitten mä menin siis projektia vetämään tai että ensin se oli tarkoitus olla
viime kesään asti edellissyksystä. No nyt jatkettiin vuoden loppuun ja nyt jatkettiin vielä ensi kesään asti. Eli siis mun tehtävä on houkuttaa mahdollisimman moni Lahden seudun lapsi ja nuori pelaamaan koripalloa, harrastaa liikuntaa ja siihen liittyy nämä koulukäynnit ja kouluryhmätkin. Mites mainitsit tuon tunteet ja järjen, niin valmennuksen kautta sä oot päätynyt tuohon. Ja sitten nuorilla, ketkä aloittaa uutta lajia, niin se minäpystyvyys, että se ensimmäinen kokemus siitä lajista olisi mahdollisimman positiivinen. Mutta mitä sä ajattelet, mikä merkitys siinä on, että kun sä meet valmentaa ensimmäistä kertaa, että se on myös positiivinen. Että tietyllä tavalla, jos nyt katsotaan uutisia ja kuunnellaan, niin jos sä meet vaikka sijaistaa tai meet tuuraa vaikka valmentajaa, niin olettamushan voi olla se, että siellä on niinku kaos. Ja sulla ei välttämättä minkäänlaisia työkaluja. Sä pitäisi kohdata ne nuoret samaan aikaan ja saada jonkinlainen auktoriteetti tai hienosäätäisesti ottaa se autonomia pois ja kertoa, mitä siellä tehdään. Niin, muistatko sun ensimmäistä kokemusta? Siis tähän nimenomaan se kaos ja auktoriteetti. Siis mä muistan elävästi sen, kun mähän aloitin siis valmentamisen 14-vuotiaana. Ja ensin apuvalmentajana, sitten mun tää niinku päävalmentaja, siis Helsingissä silloin vielä, nykyään ei ole enää olemassa Karhun poikia, mutta legendaarinen Kapo. Ja sitten tämä päävalmentaja seuraavana vuonna, sillä oli ylioppilaskirjoitukset, ja hän jäi sitten vähitellen siitä pois, ja yhtäkkiä mä oon 15-vuotiaana päävalmentaja, 4 vuotta itteeni nuorempia tyttölapsia. Ja varmaan niinku nykyisesti pallolajeihin niinku aika tyypillinen tapa, että ei ollut suunniteltu sitä sun tuloiksi, vaan että se vaan niinku tapahtuu ja hei, kyllä, nyt löytyi hyvä tyyppi tai tämä on meidän paras valinta. Joo, siis mähän aloin jostain koriskerhosta apuvalmentamaan, tai että tuu nyt vetää nämä pari kertaa täällä mukana. Ja sitten, no jäät sä tuohon apuvalmentajaksi, yhtäkkiä sä oot sitten päävalmentajana siinä. Mutta siis muistan, kun mä oon äidilleni sanonut, että joskus ihan siis itkenyt suunnilleen kotona, että kun mulla ei ole mitään auktoriteettia niitä lapsia niin kuin kohtaan, että miten mä saan ne kuuntelemaan ja tottelemaan. Ja jos mietit siis tällä hetkellä 15-vuotias niin kuin päävalmentajana, niin aika harvassa paikassa varmaan menisi edes läpi siis vanhemmiltakaan, että kuka meidän lapsia siellä kaitsee. Mutta siis ihan hirveetähän se oli silloin aluksi, kun ei ollut itsellään mitään kokemusta. Mutta siis sit siihen vaan oppi ja jotenkin kasvo. Toistojen kautta. Ja sitten tietysti täytyy sanoa, että nyt niin kun, et sitä helpompaa se on, mitä niin kun, totta kai kokemusta tulee. Mutta siis itselleen nyt, kun on omat lapset ja niiden kautta on niin kun seurannut siis ihan vanhempana, niin kyllähän sitä ymmärtää myös paljon paremmin sitä, että mitä ne vanhemmat haluaa ja vaatii. Odottaa. Niin. Näit sä kuin merkityksellisenä sen, että silloin kun sä olet 15-vuotias aloitteleva valmentaja, niin seuran tuki tai sitten se vanhemmat, ketkä sut kohtas. Voisi uskoa, että ne vanhemmat oli varmaan semmoisia, että ne tuki ja kannusti sua. Niin, siis senkin mä muistan sanoneeni joskus silloin nuorena, että valmentaminen on kivaa, mutta sen pahin lieve ilmiö on vanhemmat. Että olisi parasta valmentaa orpolasten joukkuetta, jossa ei olisi vanhempia. Mutta se oli mun mielipide silloin, ja siis enää en ole sitä mieltä missään nimessä. Ja siis kyllähän siinäkin, siis meillähän oli ihan niin kuin, nyt kun muistelee siis sitä aikaa myöskin, niin ne vanhemmathan oli ihan huikeita ja loistavia, niin kuin sitten kun heihinkin oppi tuntemaan ja heidän niin kuin lapsiaan, mutta että silloin otti tietysti 15-vuotiaan, 16-17, mitä sitten oli siitä kasvo, niin kaiken paljon vakavammin, siis kaikki kritiikki tai kyselyt, että miksei pelaa tuossa tai tätä, ja no tiedät itsekin valmentajana, että paljon kysymyksiä tulee. Ja silloin sen otti vaan niin paljon enemmän itteensä, että ei osannut kohdata niitä niin paljon. Ja sitten kun valmentajana tulee tai opettajana tulee arvioinnin kohteeksi, ja kun itse ei ole asettanut itselleen niitä arviointimittareita, ja sitten halutaan nopeasti vastauksia, niin sehän kuormittaa valtavasti. Niin. Ja just ehkä sekin, että niitä ei, siis sehän ei ole valmentaminen ei ole työajoista kiinni. Että siis totta kai niin kun viestejä tulee illalla ja no silloin kun mä aloitin valmentaa, niin silloin ei ollut, ei ollut edes kännyköitä. Niin aivan, silloin, siis mä oon jo sen verran vanha, niin ei ollut edes kännyköitä ja sitten
viestit tuli puhelimella tai kentän laidalla, no lähinnä kentän laidalla ehkä, ja sitten jotain kirjeitä kirjoiteltiin, printattiin paperille, että sehän oli ihan erilaista kuin nyt. Ja nyt, jos olisi se 15-vuotias, 16-vuotias, ja tässä niin kuin paineessa, mitä nyt tulee viestintää, niin ei varmasti olisi pystynyt silloin sitä hoitamaan samalla tavalla. Että kaikki, niin kuin tässä ehkä vetoomus kaikille vanhemmille myöskin, että nuorien valmentajien niin kuin, armollinen kohtelu, niin ehkä se on. Niin, ehkä tietyllä tavalla on sellaisille, että auttaa sitä valmentajaa kasvaa. Niin, nimenomaan. Niin. Ja siis kritiikkiähän saa ja pitää olla. Ja mä oon sitä mieltä, että jos joku rupeaa valmentajaksi, siis oli minkä ikäisenä tahansa, niin pitää pystyä seisomaan omien päätösten takana ja perustella asioita ja näin. Mutta tietysti niin kun, no, missä tahansa, siis hehän ovat asiakkaita. Siis vanhemmat on meidän asiakkaita kuitenkin. Loppukäyttäjä on sitten se itse pelaaja siellä, mitä pienempiä varsinkin niin kun pelaajat on. Ja. Mutta ja pitää siis asiakas saa vaatia niin kun palvelua ja vastauksia ja muuta. Mutta tietysti niin kun tällä hetkellä niitä kanavia ottaa yhteyttä tai aikoja on niin paljon, että se varmasti kuormittaa aika monia. Varmaan yksi kysymys, mikä itselle herää, mitä ei ollut silloin, kun itse aloitti 2016 vai 2017 08 ikäisten poikien kanssa, niin kun sitä kritiikkiä tulee, niin mahdollistetaan sille semmoinen kanava, eli kerran tai kaksi vuodessa, mitä kouluskin tulisi, niin semmoisia väliarviointeja valmentajalle, koska muutenhan sitten tulee koko aika sitä lokaa tai sitä kiitosta. Totta. Että tämmöinen varmaan harvoissa seuroissa on varmaan, että kun tulee se uusi, niin hei, että kun sulle tulee sitä kysymyksiä, niin voisi sanoa, että hei, että otetaanko tämä syyskausi loppuun, kirjoita ylös niitä sulla ajatuksia, tässä tulee Forms, kyselypohja. Ja sitten voidaan jakaa ne niin kuin kaikkien vanhempien kokemukset, koska se on mun mielestä paljon arvokkaampaa, että hei, että jos meillä on 70% on tyytyväisiä ja sitten 30% vähän niin kuin hiertää, niin sitten voidaan päästä siihen, että okei, että meillä on 90 ja 10 vaikka sitten kevätlukukaudella tai kevätkaudella. Ja siis loistava pointti, koska siis, no nytkin me on alettu, tai on tehty siis seurassa, mutta nyt on niin kuin vielä tiivistetty, että on siis syyskauden ja kevätkauden palautekysely. Ja sitten, että ne käydään oikeasti läpi. Siis seura käy valmentajien kanssa, koska et sä valmentajanakaan ole yksin, niin kun sitä olisi sitten hyvää tai huonoa. Ja nimenomaan, jos ja kun siellä on yleensä suurin osa hyvää, niin että senkin käy läpi, että hei, että näin paljon tässä on hyvää. Että me totta kai siellä jotain niin kun närästää. Mutta sitten toisaalta mä oon sitä mieltä, esimerkiksi nyt oli justiin viikko vai pari sitten, niin yksi äiti laittoi viestiä ja siis ihan tosi aiheellisesta kysymyksestä, johon sitten, tai kun hän sanoi itsekin, että hän ei halua jättää tätä sinne kevään palautekyselyyn nimettömänä kommenttina, vaan tuoda heti esiin, kun on jotain, niin sitten se antaa mahdollisuuden perustella asiat, jotka on ehkä niin kuin itselleen valmentajana ilmiselviä, ja sitten vanhemmat ei ole vaan niin kuin ymmärtänyt, että miksi näin tehdään. Niin. Et siinä mielessä niin kuin ehkä vähän. Että ei, tai et, siis jatkuvaa, niin siis jatkuvasti mun mielestä pitää tulla niin kuin varsin, tai matalalla kynnyksellä, tai tulla sitten niin kuin treenien lomassa juttelemaan, puhumaan, kysymään. Mutta ei, ehkä semmoinen, niin. Ei 5 minuuttia ennen kuin sulla alkaa treenit. Ei. Se on rauha. Sulla on ehkä kokemusta. On mun kokemusta ja sitten treenien jälkeenkin, että onko valmentajalla muuta elämää kuin että jäädä sitten puoleksi tunniksi saliin keskustelemaan. Välillä on, mutta välillä ei, mutta sitten siinä voisi olla silleen, että kysyy, että täällä laittaa vaikka viesti, että luodaan niin kuin mahdollisuus semmoiselle kunnioittavan debatoinnin ympäristölle, koska riitoja aina tulee, mutta sitten sille pitää löytyä aika, että löydetään se konsensus. Sitten tämä kysymys on, mitä ei yleensä esitetä tässä meidän podcastissa. Mä haluaisin tästä niin kuin kyllä tai ei vastaukseen sitten ehkä perusteluineen, niin kansanterveydellisestä näkökulmasta, kun koulu on yksi liikuntakasvatusta edistävä taho, niin pitäisikö jokaisen, kuka kokeilee urheilua, niin löytää loppujen lopuksi, sit vaikka se, ennen kuin siirtyy yläkouluvaiheeseen, niin, että jokaisella nuorella lapsella olisi urheilulaji. Ja sitä kautta lähtisi kävelemään sitä omaa urheilija-identiteettiä. Koska nythän meillä on vähän silleen, että meillä on urheilijat, taiteilijat, muusikot, sitten jotain muuta. Voisiko se olla silleen, että
kun mietitään nyt kansanterveydellisestä näkökulmasta tulevaisuudessa, niin pitäisikö jokaisella olla silleen, että hei, mä oon urheilija kanssa, mutta mulla ei välttis pallolla, että mulla voi olla joku muu. Mm. Siis joo, kyllä tai ei, niin mä sanon, että kyllä. Mm. Siis ehdottomasti. Mä teen siis paljon kouluvierailuja ja ihan siis esittelyjä, korisesittelyjä. Ja sitten mä kysyn siinä alussa aina, että kuinka monella on harrastus, niin kuin että vähintään kerran viikossa tai useammin liikuntaharrastus, jossa tulee hiki. Ja sitten lapset nostaa. Useimmat onneksi nostaa käden. Ja sitten joku joskus kysyy, että niin, että tarviiko käydä jossain ihan tunnilla, että vai että riittääkö, kun mä käyn pyöräilemässä tai paljon. Mä sanon, että hyvä, käy pyöräilemässä. Mutta siis kyllä, niin kun mun mielestä että onko se sitten seurassa tai jotenkin niin kun organisoidussa ympäristössä, niin ei tietenkään ole siis välttämättömyys. Ja musta olisi ihanaa, jos olisi enemmän sitä, että mennään ja pelataan keskenään ja mennään aletaan kirkkistä tai mitä tahansa. Niin kun, et eihän sen tarvi olla siis pelkästään semmoinen urheilijapolku jossain seurassa. Niin. Mutta kun sitä aika vähän nykyään ehkä kuitenkaan on, koska niin. Suurin osa harrastaa jotain. On se sitten taidetta tai liikuntaa tai muuta, niin ei ole sitten taas ehkä niin aikaa niin kuin sille kaveriporukan kokoontumiselle. Niin, ei semmoista niin kuin pihapeli häröilyä kautta perseilyä, mitä oli. Niin. Että se on vaan, että se tapahtuu sitten jossakin ostareissa ja niin. Sitten se on semmoista vähän passiivista. Että. Niin. No miten puhuttiin kasvatusympäristöistä, niin seuratyö. Minkälaisena kasvuympäristönä sä näet urheiluseurat Suomessa? Siis valtavan tärkeässä roolissa mun mielestä, koska tällä hetkellä kuitenkin seurat kerää, niin kuin sanottu, että se on, siis seuroissa on kuitenkin valtavasti nuoria tai lapsia ja nuoria, tai ainakin käy kokeilemassa, ja sitten se, että miten ne saadaan niin kuin sinne juurtumaan, jotta voidaan kasvattaa niistä sitten ihan niin kuin liikkuvia, liikunnasta ilon löytäviä aikuisia. Tai joku etenee huippu-urheiluun asti. Sekin on mahdollisuus. Mutta ehkä siinä, että mitä nyt itse on siis tässä nyt vuoden aikana niin kuin kartuttanut ihan siis seuratyöntekijänä kokemusta ja sitten jo aika monen 10 vuoden ajan valmentamisessa, niin jos miettii, että kasvattajana tai niin kuin nuorten kehityksessä tai lasten kehityksessä, niin no koulussahan he on kaikki ja hirveän pitkän ajan päivästä tai useimman tunnin päivästä. Ja siellä on sitten oma niin kuin ympäristönsä. No sitten tietysti vapaa-aika ja perhe ja kaikki tämä ja sitten on niin kuin seurat. Niin jollain tavalla nyt on huomannut sen, että tietysti koulussa, niin kun, ja tämä on nyt mututietoa, sä oot sanoa vielä paremmin koulumaailmasta, mutta siis koulussa niin kun on tietyt kriteerit, mitä sun pitää oppia tiettyinä aikoina, ja kun on jutellut noin koulukäynneillä koulun tai opettajien kanssa, niin kyllähän siellä, niin kun, kyllähän hekin sanoi, että onhan se aika niin kuin, kun lapsia on aika monista, niin kun, monen tarpeen, tai siis on erityisen tuen tarvitsijoita ja muuta, niin kyllähän se on aika kuormittavaa se, ja sitten kun pitää arvioida lapsia tietyillä kriteereillä kuitenkin koulussa, että he menevät eteenpäin. Niin, ja sitten vanhemmille tietysti sitten taas sulla on niin kun ehkä välillä on kuormittavia hetkiä, ja välillä on rennompaa, ja lasten kanssa miten toimiikin, mutta sitten taas niin kun seuroilla on jopa semmoinen vähän epäreilun ihana asetelma, että kun se lapsi oikeasti tulee sinne vaan sen tunnin parin kerrallaan, niin kyllähän meillä kaikilla pitäisi olla sen verran energiaa, että kun sen lapsen kohtaa, niin sä pystyt olemaan sille niin kuin semmoinen kannustava ja läsnä. Niin, läsnä ja kannustava ja ei vaatia edes liikoja, koska sitten taas niin kun, totta kai siis mitä enemmän mennään huippu-urheiluun ja niin kun saakin olla totta kai huippu-urheilun tähtäävää, mutta että varsinkin kun puhutaan lapsista ja vielä nuorista, niin se, että oppiiko se jonkun asian niin kun tietyssä ajassa ei ole yhtä merkittävää kuin vaikka se, että opitko sä jakokulman matikassa tietyssä ajassa, niin me voidaan niin kun kehua ja kannustaa niitä ihan erilaisista asioista, koriksesta. Jos lapsi tekee leijapin ja se aina pamauttaa sen siihen lautaan ja se ei vaan onnistu, niin sä voit sanoa, että ei vitsi, että hyvä vauhti, että tosi nopeasti juokset. Niin huomaa hyvä. Niin, aivan. Niin siellä on niin kuin, että sen takia siis
se, että lapsi on ympäristössä, jossa sitten taas on joku aikuinen, joka myös on ymmärtänyt sen, että mun ei tarvitse vaatia tuolta ihan niin kuin kaikkea, jos on ollut kuormittavaa koulussakin ja muuta, niin onhan se niin kuin ihan valtava mahdollisuus sille. Niin, että kasvatusympäristöä tulisi enemmän semmoisia, missä se minäpystyvyys on korkea ja sitten niin. Tietyllä tavalla erilaiset tunteet pääsisi niin kuin korostumaan, että jos siellä koulussa on niin paljon vaikka häpeätä tai ahdistusta ja pelko, että minä epäonnistun, niin sitten taas urheilu voisi olla semmoinen, että hei, että urheilu on tietyllä tavalla rehellistä, että sä saat sen, mitä sä laitat siihen, mutta koulussahan se ei välttisi mene aina silleen, koska se opettaja niin. ottaa se autonomia ja sitten se kertoo, että näin mennään, mutta sitten urheilussa koriksessa, että sä laitat niitä tunteja sisään ja sitten jotakin sä tietyllä tavalla oivallat, koska se fysiikka kehittyy, kyllä. ellei jonkinlaista niinku, mut vaikka estettä, olisikin estettä, niin, niin sitten niinku joku osa-alue niin, siellä niinku kehittyy ja, niin. ja sen pitäisi olla semmoinen paikka, että mullakin on siis valmennan tällä hetkellä ryhmää, jossa on melkein 40, noin 10-11-vuotiaista poikaa. Ja siellä on paljon siis lapsia, joilla on tosi hankalaa koulussa, siis ihan keskittymisvaikeuksia ja muuta ja näin. Ja jotenkin just yhden äidin kanssa juttelin, että kun tämän paikan niin kun koriksen pitäisi olla se paikka sille lapselle, joka ei ole taas yksi kuormittava tekijä, vaan että se tulee sinne, että hän pystyy nauttimaan. Ja silloin niin kun ei tarvitse niin kuin tai kokea sitä, että mun pitää nyt olla koko ajan parempi ja parempi ja mennä samaa tahtia vaikka kuin muut, vaan että mulle riittää, kun mä menen omaa tahtia ja kehityn niin kuin sillä tahdilla, että sen pitäisi niin kuin enemmän antaa kuin ottaa. Niin. Ja siinä on ehkä se, niin kuin mikä kouluunkin, tai kouluun toisi varmasti tasapaino, tai vastapainoa tasapainoa siis lapsille, erityisesti niille, joilla on sitten koulu tosi kuormittavaa tai vaatii hirveästi. Miten sitten puhutaan vaikka arvoista, niin mitä arvoja sun mielestä linkittyy urheiluun? Tai mitä sä vaikka pidät yllä? Jos mä voisin sanoa vaikka mun arvoista, että tasavertaisuus, toisen kohtaaminen, auta toista ole parempi, pelaaja kentällä. Toivottavasti linkittyy sitten jossain vaiheessa työyhteisöön, että mun ei tarvitse olla aina se, kuka poimii marjat. Ja sitten tietyllä tavalla uskaltaisi sanoa sitten toiselle, että hei, että tämä menee väärin tämän takia, sä pystyt parempaan. Mitä, siis mitä sulle? Ehkä tuosta niin kuin myös asin sitä sen, että mä oon aina niin kuin joka vanhempain illassa sanonut vanhemmille, että meidän niin kuin tehtävä on ensisijassa tehdä näistä lapsista hyviä ihmisiä. Sitten seuraavaan tehdä hyviä urheilijoita ja sitten hyviä koripalloilijoita. Et siinä mielessä, että jos joku sitten ymmärtääkin, että kunhan siitä tulee se urheilija ja liikunnallisuus, ja sitten jos se tajuaa, että no koris ei olekaan mun juttu, no ei se mitään, maailma on täynnä kaiken maailman lajeja, jos niin kun vaan löytää palon siihen liikkumiseen. Mutta se hyviä ihmisiä, niin siis musta korishan on, ja moni muu laji totta kai myös, mutta koris varsinkin niin, kuin niin herrasmies lajina, siis siinä, että nosta kaveri maasta, että kun jäädään oikein odottamaan, että joku tulee vetämään sut ylös, että auta kaveria. Ja just varmasti, että auta olemaan parempi, että mieti joku pointti päässyt, että hei, sä annoit mulle sen hyvän syötön, kiitos. Niin. Tai missä vaiheessa silleen valmentajan ei tarvitse sanoa, että ne, ketkä on penkillä vaikka, että hei, taputtakaa, vai että se lähtisi sisäisesti oikeasti, just. Kun joku onnistuu, niin aivan. Siellä on niinku penkilläkin on hauskaa. Aivan. Kun joku on niistä niin. Niinku, tai siis se yhteisöllisyys. Siis just nimenomaan se, että se ei ole niin kuin, että vaikka nyt pisteistäkin, miten sanoo niinku noille lapsillekin, että se voi olla niin, että sä et yhden yhtään koria pelissä ja sä oot joukkueessa paras pelaaja. Ja sä niin kuin pidät sen niiden toisten parhaan pelaajan pimennossa ja muuta. Ja niin kuin, että jokaisella on se roolinsa. Ja siis sehän sitten on parhaimmillaan työelämässä ja kyllä mun mielestä niin kun joukkueurheilu varsinkin niin kantaa työelämään ihan hirveästi. Koska jos sä olet oppinut toimia joukkueena ja tekemään, sitoutumaan sen niin kun joukkueen sääntöihin, niin sitten se kyllä vie aika pitkään. Niin ja sitten varmaan mä sanoisin, että mitä tapahtuu pukukopissa, niin varmaan alkuun se pitää lähteä siitä, että uskalletaan mennä suihkuun. Että
ne kaikki, ketkä on valmentaa, on niinku tosi nuoria. Ja sitten kun tulee se suihkukeskustelu ja sitten jumpataan perheiden kanssa, niin mä itse sanoin, että siihen liittyy tietynlainen vaikka häpeä, että olla muiden ympärillä, kun ei vielä tunneta. Mutta sitten kun sen saa laukastua, niin mä itse ainakin uskon ja huomannut siihen, että sitten se niinku se psykologinen turvallisuus, se muuttuu ihan eri tasolle. Joo. Ja sitten kundit alkaa, se näkyy silleen, että siellä pukkarissa vietetään aikaa häröillä. Toki siellä tapahtuu varmaan sitten semmoisia juttuja, mistä pitää niinku käydä kasvatuskeskusteluja, että hei, että tämä on ok, tämä ei. On siis just no pukkarikulttuuri, musiikkeineen ja muuta. Niin. Niinku, siis, että se on niin pieni osa se, vaikka nyt miettii jotain turnausta, niin sitäkin mä oon just sanonut, että on niin kuin turnaustapahtuma on kuin elämä niin kuin pienoiskoossa. Et sinne niin kuin, siis semmoista vuoristorataa, mitä kaikki tunteet käydään läpi. Kaikki tunteet just nimenomaan ja välillä on niin kuin petytään ja sitten noustaan ja yhdessä kannatellaan ja syödään ja nukutaan ja niin. Kaikki mahdollinen muu. Ja sitten se niin kuin pelillinen osuus on itse asiassa tosi pieni. Niin. Ja sitten se yhdessä tekeminen ja just monelta, niin kuin just kun on vanhemmat pistänyt, että joo, kun poika sanoi, että, tai lapsi sanoi, että paras viikonloppu ikinä. Niin. Ja ne on hävinnyt vaikka 50 pinnalla kaikki pelit. Siis niin. että se on niin kuin se toissijainen, kun sä opit siihen, ehkä tuossa tullaan sinne arvoihin, että se on muutakin kuin pelkkä, niin kuin, että ei missään nimessä pelkkä kilpailullisuus tai pelkkä se niin kuin itse sen lajin niin kuin opettaminen. No seurassa on siis arvoton ilo, laatu ja yhteisöllisyys. Minun musta niin kuin se, että ilon pitää oikeasti olla läsnä ja niin. Totta kai laadun kautta tehdään, mutta sitten se yhteisöllisyys ihan niin kuin joukkueessa ja koko niin kuin joukkueiden kesken ja muuten. Niin. No vielä sitten arvoista, niin no mehän voitaisiin piirtää semmoinen vaikka ympyrä, missä on arvoja 8 kappaletta, mutta sitten arvoissa on tietyllä tavalla myös vähän ristiriitoja ja sitten välillä tulee ongelma, että mitkä me niistä arvoista nyt sitten lunastetaan, laitetaan niinku täytäntöön ja urheiluun mun mielestä linkittyy aika vahvasti niinku suoriutuminen, suorittaminen, sehän on niinku hedonismi, että kun sä nautit siitä, että kun sä kuljetat, sä teet itsekorin, etkä välttis annakaan sitä syöttöä, mutta sitten taas perinteet ja yhdenvertaisuus. Saatko kiinni, että vähän niin kuin esimerkiksi peliaika, että kuka nyt menee sinne avausviisikkoon? Niin, että voiko avausviisikkoon vaikka olla joskus valmentaja näyttää, että hei, tämä on ihan eri, mitä on totuttu. Ja sitten jokaisella olisi oikeasti tasapuolen mahdollisuus näyttää ne ekat minuutit, että mitä sä osaat. Niin, mutta ehkä toi tasapuolisuus tulee, tai koska niin kuin ehkä nyt tiedä, kuinka filosofinen keskustelu tästä tulee, mutta siis niin kuin elämässä yleisesti, että tasapuolisuus ei tarkoita kaikille samoja asioita. Et välttämättä, tai siis se, että kaikkien ei tarvitse pystyä tekemään ihan niin kuin yhtä lailla kaikkea niin kuin elämässä yleisesti. Mutta jos niin kuin vie sen urheiluun vaikka, niin just tämä, että tietysti mitä pienempissä ollaan, niin se, että tarviiko niiden nyt vielä mieltää, että avausviisikko on aina niin kuin viisikko parhaita pelaajia. Niin, tai sillä hetkellä edistyneimpiä. Niin just. Mutta ja onko se edes niin, että sitten taas niin kuin välttämättä välillä pistää sinne, että no noin 3, jotka jo osaa, ja sitten nämä 2, jotka ei, että itsekään nyt ei välttämättä mene aina käsi kädessä, niin kuin riippuen tietysti, miten pelataan. Mutta ehkä tuosta siis tasapuolisuudesta siinä, että jokaisella on niin kuin siis taitotasostaan riippumatta, niin tasapuoliset mahdollisuudet kehittyä. Et siinä, niin kuin mun mielestä, no just tullaan taas, mitä on paljon puhuttu, kaikki vaikka tasoryhmittely ja näin, niin se ei ole niin kuin mun mielestä mitään pahaa, että joku on vähän eri niin kuin puolella kenttää ja eri asioita tekee, kuin sitten taas toiset, jotka sitten taas niin kuin sille omalle taitotasolle, tai että tasapuolisuus niin kuin tulee siitä, että jokaiselle tarjotaan se paikka, missä hän parhaiten pystyy kehittyä ja hänellä on niin kuin luottavaisin olo itseensä. Kyllä. Ja just toi ehkä, mitä pienempiin mennään, niin sitten se niin kuin kilpailullisen pärjäämisen kautta arvosteleminen on toissijasta, kun sitten pitää tietysti niin kuin ylöspäin mennä. Mutta samalla siis sanon sen, että no esimerkiksi just Timmalla on
justiin joku tai haastoi sitä, että hei, että jos on niin laaja vaikka eriarvoisuus tai siis eri tasoerot. Mm. Varmaan vain sun koululuokassa ihan sama, että kyllä. Tasoerot on valtavat. Ja sitten pitää erittää ylöspäin ja välillä niin. Eriyttää alaspäin. Niin, ja sitten just se, että kenen, niin kuin ennäs, kenen ehdoilla mennään, niin mielestäni sekin, että mennään sen ehdoilla, että jokainen niin kuin saa itselleen siitä harrastuksesta tai sitten just koulusta sen niin kuin tarvitsemansa energiaa ja sen, mitä niin kuin sen pitää parhaimmillaan antaa. No miten sitten semmoinen yhdenvertaisuus, niin aika monelle saattaa tietyllä tavalla tulla jossain vaiheessa siinä junioripolussa sitten se tuomittu epäonnistumaan, kun tulee se ryhmäjako, että hei, sä nyt siinä kakkosarjoittajaryhmässä tai kolmosessa, niin ja sitten se yleensä näyttäytyy silleen, että sitten se seuraa niinku ehkä pätevin henkilö tai intohimoisin tai kellä nyt on eniten meritteen, niin sitten se on aina siellä kilparyhmässä. Mm. Kun sitten me tiedetään, että se perusnarratiivi esimerkiksi tyttökoripallossa on se, että ne on niitä menestyneitä porukoita, missä on eniten pelaajia. Mm. Ja sitten poikien kanssa niin ehkä se vaan niinku kulminoituu, että no, se porukka, missä on ollut eniten niitä, ketkä on siellä mini-tasolla pelannut sitä takamiesroolia, niin sitten sit ne on myös niitä, ketkä pärjää. Ja sitten meillä on niitä tilanteita, missä on jotkut, ketkä istuu 30 minuuttia penkillä. Ja sitten kun ollaan se junioripolun lopussa, niin sitten varmaan moni esittää itsellensä kysymyksiä, että miksi multa ei ikin vaadittu? Tai miksi mulle ei osattu niinku laittaa sitä vaatimusta semmoiseen muottiin, että mä ymmärrän se. Ja sitten mä tiedän, että mulla on oikeasti ihmisiä, ketkä niinku uskoo ja vaatii. Joo. Saatko sä Kiimo kysymys? Joo, siis hyvä pointti. Tai se, että mä ajattelen nyt oikeasti vaikka sitä omaa niin kuin ryhmää tai mennettävää ryhmää, 40 pojan joukkoa, joissa, että ehkä toi vaatimus, niin kuin, missä vaiheessa lapsi voi ymmärtää sen, että jos multa nyt vaaditaan jotain, niin se vie mua eteenpäin. Niin kun, et ne on niin eri tasoissa, siis henkisestikin kuitenkin lapset tosi eri tasoisia vielä tiettyynä vaiheeseen asti ymmärtämään. Tai just tämä, että jos niin kun myöhemmin sä ehkä ymmärrät, että no vitsi, kun silloin joku olisi tullut ja sanonut, että nyt kun sä teet tätä ja näin, niin kyllä sä sitten kuulet sieltä, niin kun kehityt ja nouset. Mutta sitten taas, jos vie sen liian pitkälle, niin saattaa olla tuloksena, että lapsi kokee, että se on liian, tiedätkö, stressaavaa ja että se ei olekaan enää kivaa hänelle ja hän ei tätä halua ja putoakin pois. Niin. Et ehkä enemmän niin kuin tuossa menisin, että just toi mun mielestä massa on niin kuin todella tärkeä ja se, että tietynlainen eriyttäminen ei niinkään siis. Esimerkiksi meillä ei ole niin kuin harjoitusryhmä 1, 2 ja 3, vaan niin kuin kaikki on yhdessä, mutta siis harjoituksen sisällä sä voit eriyttää tosi paljon. Niin. Ja sitten taas niin kuin pyritään tekemään asioita yhdessä, siis että sä kuulut yhtenä osana joukkueeseen. Ja ei niin kuin heti ole valikoitu, että nämä on aina pelaa tässä ja nämä tässä ja nämä tässä. Että se pysyisi niin kuin mahdollisimman semmoisen yhtenäisenä ja sallivana ryhmänä, vaikka sitten kehitystasot onkin tosi erilaisia. No sitten kun aletaan mittaa ja arvioimaan sitä ryhmää ja sitten tehdään just erilaisen harjoituksen sisällä niin erilaisia vaatimustasoja, niin kun mietitään, että urheiluseurat on kasvattajia, niin mitä indikaattoreita tai toimintoja sun mielestä siellä pitää olla, jotta voidaan niinku puhua, että on kasvatusyhteisö? No ihan mun mielestä jo perus niin kuin tavoitteellinen kasvatustyö nimenomaan. Niin, no siis jo se, että niin kuin mä sanoin, että jos mun kolme tavoitetta, tai mitä vanhemmillekin sanoin, että ensin näistä tehdään hyviä ihmisiä. Ja se, että mihin se liittyy, että se ei liity välttämättä siihen, että miten hyvin jokainen oppii tekemään leijapin tai leipäkin tai muuta. Vaan siihen, että kun tullaan treeneihin, esimerkiksi meillä on nykyään ihan se, että jokainen käy tervehtimässä jokaista. Ja että ymmärrät, että mitä, siis ihan missä tahansa elämänvaiheessa, niin kun, että tännekin, niin hei, tervehditään. Ja sitten se niin kun treeneissä käyttäytyminen tietysti on sitten, tiedetään, että mitä pienempiä, niin siellä saattaa joku tämä vähän
rundia ympäri kenttää ja muuta ja ei kuunnella, mutta et senkin, että hei, kun valmentaja puhuu, niin tietty auktoriteetin niin kuin kunnioitus siinä, että hei, nyt ollaan tilanteessa, että nyt kuunnellaan. Ja sitten kaikki tämmöiset, siis totta kai ihan normisäännöt. Eli nyt jos mä niinku ymmärsin ja kuuntelijatkin, niin käytännössä voisi puhua niinku ensimmäisen viiva kakkos-kolmas luokkaa sitten niinku opetussuunnitelmasta löytyvistä asioista. Mutta sitten, mitä mä itse olen miettinyt ja nyt tutkinut seuroja ja jutellut valmentajien kanssa, ketkä on samaa ikäisiä tai vanhempia, niin aika harvoista seuroista löytyy, että hei, että meidän niinku toimintasuunnitelma nojaa opetussuunnitelmaa. Niin varmasti ei. Että se on niin vähän ristiriitaista, että me maaletaan arvot, että hei, tasapainoisia ihmisiä tai body, mind and spirit tyyppisesti, mutta sitten niinku, että ei ole opetussuunnitelmasta välttämättä kuultukaan, vaikka kaikki on siellä valmiina. No, ei siis tarvitse keksiä tai katsoa muiden seuroja, kun kävisi katsoa sieltä. Ja sitten kun herkkyyskaudet on tuttu juttu taso kakkosesta, niin mitä siellä lopsissa sanotaan sitten näistä herkkyyskausista? Mitä motorisia tai kognitiivisia asioita me voidaan vaatia niin kuin eri luokkaista? Mutta siis nythän sä avasit mun silmät ihan täysin. ei ole tullut mieleenkään, että niin kuin opetussuunnitelma ja urheiluseuratyö, että niissä niin ne vois linkittää jollain tavalla. Niin tota, tästähän tuli nyt ihan uusi käsikirja seuroille. Siis, mutta oikeasti pitää pistää itselleen ylös, että siis jos näin on, niin miksi ei? Katsotaan, ehkä jotkut ottaa tästä ja se on tämä koulupodcast ehkä tarkoitus. Ja se tuli nyt tuossa, mitä sä sanoit, että mä itsekin kuuntelen ja mietin, niin eikö noi ole just ykkös, kakkos, kolmas luokka? Toki sillä varauksella itse on kuitenkin yläkouluun pohjaudun oman substanssin, mutta sanoisin näin. Joo, ja sitten oikeasti totta kai niin kuin koko ajan on, niin kuin koulussakin, niin totta kai siellä on siis opetukselliset niin kuin tavoitteet ja virstanpylväät, mitä pitää osata, niin totta kai siis urheilussakin, että eihän se ole niin kuin pelkkää ihmiskasvatusta, vaan siis kun on valinnut lajikseen koripallon, pitäähän siellä oppia koripallotaitoja ja niin kuin paljon mennään sen mukaan, mutta että just se, että ne ei niin kuin millään tavalla ole ristiriidassa toistensa kanssa ja just se urheilu niin kuin seuran. Et ehkä tässä tullaan siihen just taas, mitä nyt alussa vähän puhuttiin, että miten helppo siellä seurassa tai siinä niin kuin, harjoitustilanteessa ja valmentajana niin on niin kuin tuoda niitä positiivisia kokemuksia, onnistumisen tunteita lapsille, vaikka ne ei sit osaisi sitä, just sitä tavoiteltua harjoitusta. Niin kuin vaikutus jäisi johonkin vähän vajavaiseksi jollain. Niin. Ja sit varmaan ehkä itsellä kanssa silleen, että kaikkia tunteet voisi niinku tulla kohdatuksi yhden harjoitustilanteen aikana, mutta sitten se päättyisi siihen voimaantumiseen. Että siihen voi tulla se häpeä ja inhotus ja itku, mutta sitten valmentajan pitäisi pystyä tunnistamaan se. Ja sitten sen saisi päätettyä se semmoiseen minäpystyvyyden kautta voimaantumiseen, että Että ei saisi pelkää niitä vähän niin kuin niin. Voiko sanoa huonoja tunteita, koska tietyllä tavalla ehkä tietyllä tavalla, että mä ajattelen, että häpeän vastakohta on voimaantuminen. Kun on se ottelutilanne esimerkiksi, että ollaan häviöllä ja sitten ollaan heittämässä hanskoja tiskiä, että sä hikoilet, sä puhkit, sä oot ihan uupunut, sitten mennään johtoon, niin sitä on niinku vaikea saada mistään muualta, kun siitä tapahtuu aivan se fyysinen ja henkinen puoli mätsää, että molemmat menee eka alas ja sitten nousee. Ei mietin tota just, että ja sit niin kuin siis parhaimmillaanhan se menee niin just, että vaikka yhden harjoituksenkin kestää se sitten puolitoista tuntia, niin sen sisällä mennään ja näin. Ja sitten lopulta siis jää kuitenkin se, wow, jes, niin, me tehtiin tämä yhdessä ja muuta. Mutta toki siis realismi on sitä, että voi olla, että jollekin se niin kuin menee, että jos vaan niin kuin ei jaksa, että vaikka ei ole fyysisesti tai no fyysisestikään niin kuin valmiuksia keskittyä sitä puolitoista tuntia, niin sitten ei vaan pysty, et koska siis näitäkin on paljon. Sullakin ehkä on jotain. Ja varsinkin omia muistoja, että kyllä mä perseilin ja häröily oli kova. Eli
Mutta sitten tiedät, että onko niinku 90 syntyneet, eroks nämä noista 00 tai vaikka 10 syntyneistä, että onko se niinku se resilienssi tai se keskittymiskyky, onko se samalla asteella kuin way back? Niin, mä luulen, että no, varmaan kai taas skaala on laaja. Niin. Siis se, että kyllä. Ja siis kyllähän niin kuin kuulin justi yksi kerto, että joku oli pitänyt niin kuin treenin sisällä ennäs välitunteja. Siis, että oli ollut erityisen haastava ryhmä. Mm. Ja sitten, että nyt tehdään niin kuin vartti, tehdään täysillä. Sitten sulla on 10 minuuttia aivan oma aikaa. Jos haluat maata siellä keskellä lattiaa, niin makaa keskellä lattiaa. Tämäkin linkittyy niin kuin didaktiikkaan ja pedagogiikkaan. Että aivan, niin. No mites hei, ihan toiseen niin kuin aiheeseen, mutta tämä sama teema, niin miten sä näet seuratyöni sosioekonomisten erojen kaventajana? No siis isona todella, tai hyvin valtavan isona potentiaalina. Ja tässä on ehkä, no se mitä nyt on niin kuin päässyt itse tekemään tuossa vuoden aikana, että kyllähän et ainakin meillä siis seurassa niin oli pitkälti se tilanne, että ne ja varsinkin koronan jälkeen, kun on niin kuin taloudellinen tilanne niillä monissa perheissä tietysti huonontunut ja näin, niin ne, jotka vanhemmat ymmärtää sen tai haluaa siis kuskata, kustantaa ja kannustaa. Ja niin kuin näkee sen, että hei, että kannattaa harrastaa, mä vien sut vaikka toiselle puolelle kaupunkia, maksan sen, mitä se maksaa ja käy, niin kuin puskee käymään, niin ne kyllä liikkuu. Mutta sitten justiin, no itse niin kun tiedät Lahden ja Nastolan, niin siellä välimatkat on todella pitkiä. 45 minuuttia oli ainakin joskus bussimatka. Ja just aivan, ja bussi ei mene kauhean useasti myöskään. Puolen tunnin välein. Kyllä, se on sama edelleen. Ja toisinaan vähän myöhässä ja joku vuoro saattaa jäädä poiskin. Niin siellä taas, niin mitä pidemmällä ollaan, niin kun kyllähän siis harrastus, paikkojen keskittyminen on kuitenkin vaikka nyt Lahdessa keskustassa ja näin. Niin sitten jos mennään ihan Nastolan perukoille, niin sieltä lähteminen on aika hankalaa. Tai sitten toiseen suuntaan ja näin. Niin sen huomaa, että niinku välimatkallisesti jo niinku pitkällä olevat paikat tai sitten justiin sosioekonomisesti heikommat alueet. Tai vaikka alueet, missä on paljon maahanmuuttajataustaa. Niin kyllä sieltä on iso kynnys lähteä. Varsinkin harrastukseen, joka sitten vielä maksaa aika pitkään. Mm. Niin se, mitä me taas on nyt tehty paljon, on, niin kun, että tuodaan siis harrastus lähelle. Ja tänä vuonna jopa niin kun tosi edullisesti, eli siis eri kouluille, mistä säkin oot tainnut aloittaa aikana, vaikka se ei ollut ihan lähikoulu. Mutta siis lähikouluille ryhmiä, jotka sitten kerää useamman ikäluokan ja vielä niin kun tytöt ja pojat samassa. Mutta että sä voit harrastaa siinä omalla lähikoululla tai melkein lähikoululla ja vielä todella paljon edullisemmin kuin sitten ikäluokka. Niin tässä on valtava mahdollisuus, koska esimerkiksi justiin maahanmuuttajataustaisilla kouluilla, niin ne ryhmät on ollut tosi, tosi täysiä. Ja silloin, ja sitten toisaalta, okei, osa näistä on sitten myöskin niin kuin koulun kanssa yhteistyö, siltapäiväryhmiä, jolloin se on vielä kynnys madaltuu, koska se on niin kuin heti koulupäivän perään. Ja siellä niin kuin tällä hetkellä niin kuin salit ei riitä oikeastaan, että ja valmentajaresursseja saisi olla enemmän. Et siellä on niin kuin, seuran pitää pystyä kehittämään muitakin ratkaisuja kuin pelkästään niin kuin normaalit ikäluokka vaikka toiminnat, jos haluaa. No mites nyt, ellei ollut sun niin kuin säihkettää hohdetta pelkästään, että kaikki ryhmät ollaan saatu niin kuin täyteen, niin mitä sä näet, niin kuin, mitkä on niin kuin niitä steppejä, jos se puskaradio ja asia, että miten me saadaan niin kuin maahanmuuttajataustaiset perheet niin kuin ensiksi lapsi sinne, mutta sitten varmaan mitä itse niin kuin ei ole nähnyt, niin emme kauhean monikulttuurista ole ne vaikka ottelutapahtumissa ne katsomat. Vanhemmat. Niin, että se on aika niin kuin pelkistettyä. Ja sitten tämä on itse asiassa just oli tänään artikkeli siitä, että niin kuin yleisurheiluseuran sitä, että kuinka saadaan lapsia kyllä niin kuin matalan kynnyksen ja just niin kuin nämäkin matalan kynnyksen harrastukseen, että joko maksuttomaan tai hyvin matalan kustannuksen harrastukseen, mutta sitten siihen kilpailutoimintaan, niin siihen taas kynnys korjautuu tosi paljon. Ja jo sen takia, että okei, siinä yleensä sitten taas kustannus nousee, vaikka saisikin jotain avustusta, niin sitten se taas vaatii vanhemmilta
no vaikka jo talkootyötä. Eli siis vanhemman pitää sitoutua jollain tavalla enemmän. Ja tämä on vielä, niin kun, nyt me ollaan ratkaistu siihen niin kun tuolla seurassa, että miten saadaan heitä mukaan, mutta se seuraava steppi on vielä ratkaisematta, miten saadaan myös vanhemmat mukaan. Koska sitten heidän niin kun on itse huomannut vaan sen, että tietysti niin kun noissa ikäluokkaryhmissäkin, niin mitä pienemmistä on kyse, niin kun vanhempi on sitoutunut ja vanhempasta pitää hyvää huolta, niin kyllä se lapsi silloin pysyy mukana. Ja tietysti siinä on kielelliset niin kuin ongelmat, siinä on kulttuurilliset ongelmat, että onko vanhemmat niin kiinnostuneita lastensa harrastamisesta, kun ehkä sitten suomalaisvanhemmat on, jotka tulee sitten ja katsomaan, että kun siellä pelataan ja haluaa nähdä, vai että onko se sitten enemmän, että lapsi harrastaa ja tulee kotiin sen jälkeen ja muuten. Niin tässä siis on iso, todella iso. Ja jos jollain on siihen ratkaisu, niin... Niin, no mä en tiedä, että onko se oikeasti semmoinen haaste, että me saataisiin vaikka äidit, kenen lapset on ykkösluokalla, ja sitten alkaa ne ensimmäiset pelitti. Eroiko se keskustelu hirveästi, että jos siellä laitetaan niin kuin äidit, oli sitten suomalaisia tai maahanmuuttajataustaisia, niin että kun ne luotaisiin niin kuin tilaa, vähän kahvia, jotain naposteltavaa, joku niin kuin semmoinen liideri, äitihahmo siinä, ja sitten vaikka joku, kuka osaisi niin kuin tulkkaa tai olla, jos se välillä ei ole enää niin kuin noita kieliongelmia, että vaan madallettaisiin se ympäristö, ja sitten tietyllä lailla varmaan joku semmoinen häpeä ja minä vs. muut mindsetti siinä on, että ei uskalleta tulla ja kohdata. Mutta tuossa on tai siis ehkä just se, että ei ole totuttu olemaan niin kuin tapahtumissa, missä sitten kerääntyy iso määrä ja varsinkin eri kulttuureista tulevia. Ja ne on just nämä meidän siis matalan kynnyksen ryhmät, ja mehän niin kuin niille järjestetään sitten oma turnaus. Siis tämä alakoulun korisliiga, AKL-turnaus sitten, että kaikki koulut pelaa sitten toisiaan vastaan. Ja nyt meillä oli justiin itse asiassa viime viikonloppuna ensimmäinen nyt syksyllä, jossa oli 150 lasta, joista kuitenkin niin kuin, en voi sanoa valtaosa, mutta siis osa maahanmuuttajataustaisia. Ja itse asiassa sen huomasin jo viime vuonna, kun oli yhdellä koululla justiin niin kuin kokeilun tai pilottina, ja sieltä tuli sitten näihin turnauksiin osallistujiin. Ja nyt sama, että osalle vanhemmista, siis näähän on just niitä, mihin vanhemmat pitäisi saada mukaan näkemään, että millainen se, niin kuin, että miten se lapsi jo nauttii siitä harrastamisesta, mitä se sille tuo, ja miten koko se yhteisö niin kuin käyttäytyy siellä tai on mukana, niin sinne, niin kuin, et se oli loistavaa, siis ihana nähdä, kun siellä oli vanhempia, jotka on ehkä jopa ensimmäistä kertaa tapahtumassa, niin kuin tuon tyylisessä tapahtumassa. Ja ei toki siis ollut läheskään kaikki, ja varsinkaan sitten niin kuin meilläkin liikkuu siis ihan, niin kuin miten maahanmuuttajista tullaan varmasti tähänkin, että osalle siis miksei maahanmuuttajataustaisia lapsia, varsinkaan tyttöjä liikuryhmissä, niin tulee jo pukeutumiskysymykset ja muuta ja näin. Niin ei ollut turnauksessakaan, vaikka ryhmissä meillä on, mutta ei ollut turnauksessakaan sitten, niin kuin vähemmistö oli sitten justiin tyttöjä varsinkin, joilla sitten vaikka pukeutuminen niin kuin perinteisen urheilumallin niin mukaista ei ole. Niin, mutta et pienin askelin, että kyllä sinne niin kun heidät pitää saada mukaan. Ja ehkä miksei koululla, tai kun koululla on kulttuuritulkkeja, niin miksei voisi seurassa olla kulttuuritulkki. Ja että pitäisi niin kuin oikeasti tehdä vähän enemmän, että oikeasti jos halutaan niin kuin yhteisöllisyyttä kasvattaa, niin ei riitä joku flyeri koulun seinälle ja sitten, että ollaan käännetty, tai sitten Vilma-viesti, mikä on käännetty kaikille kieli, vaan että pitäisi oikeasti näyttää, että käsi on tässä ja tartumaan halutaan sitä. Niin koska mukaan. Se riittää, siis se niin kuin tiettyyn pisteeseen se riittää esimerkiksi justiin niin kuin miten saa lapset sinne, ja varsinkin kun se on vielä vaikka maksutonta toimintaa tai tosi matala kustannuksen, niin sillä käännetyllä Vilma-viestillä ja sitten sillä viestillä, että he niin kuin saa omalle kielelle ja näin, niin sillä saadaan jo ryhmä, niin kuin meilläkin ryhmä täyteen. Niin. Mutta just se, että miten sitten, että ehkä pitäisi kutsua sitten vanhemmat sinne niin kuin itse harjoitustilanteeseenkin, tai pitää heillekin niin kuin vanhempainilta, en tiedä, niin kuin jollain tavalla viedä sitä pidemmälle. Niin, että varmaan nyt jos täällä on opettajia, ketkä kuuntelee ja tietää, että omassa ryhmässä ei ole oppilailla harrastusta, niin sitten
katsoa vähän, että okei, välitunne tykkää potki palloa ja sitten laittaa jonkun viestin seuralle, että hei, että ootteko valmiina, että täältä voisi tulla. Kyllä. Mutta just näinhän se on, että onhan, no meillä oli yksi yhdellä koululla, tämmöinen niin oli, tai yksi koulu järjesti pihapäivän ja me oltiin siellä esittelemässä. Ja sitten siinä oli yksi poika heittelemässä, jonka toi, että onko muuten taitava koriksessa ja meni jututtaa ja puhui vaan englantia. Ja ei sisälle ollut tullut mieleenkään, että menisi mihinkään niin kuin korisryhmään. Ja nyt sitten saatiin, ja sitten otin siis niin kuin ihan kirjoitin lapulle, että no anna vanhemmille, että soittavat mulle ja niin kuin jutellaan. Ja nyt on sitten ikäluokassa niin kuin mukana ja siis vanhempien kanssa käytiin läpi ja näin. Mutta et se vaatii siis. Niin, duunia. Se vaan vaatii. Niin. Oma harrastus lähti siitä, kun äiti löysi tuota puhelinluettelosta. Joo. Entisen Namikalahen ilmoituksen, mutta edelleen se on niinku vaikeeta. Aivan. Et ellei siellä on niinku vanhempaa veljeä tai sitten niin. Just tuosta sosioekonomista taustasta, että siellä vanhemmilla on sitä urheilulajitaustaa, koska silloin se tulee automaationa, niin. että tämä pitäisi niinku niin, siis, keksiä työkaluja ja niin. tehdä selkeäksi. Että. Ja toikin, ja sitten ehkä tähän sun alkuperäiseen kysymykseen, että miten seurat voi sosioekonomisesti niin kuin, tai tasapainottaa siis antetta, niin kuin siellä ehkä vielä enemmän se merkitys siitä, että just niin kuin nämä ryhmät, missä on paljon maahanmuuttajataustaisia, niin siellä huomaa sen, että kun niin kuin niille se niin kuin kehuminen, että kuinka ne niin kuin kasvaa niin. silmissä niin. ja niin kuin hymy ja loiste ja kaikki, että kun sitä... Pohjalla saattaa olla se näkyvä vähemmistö kuuluminen ja sitten tietyllä tavalla että minä vastaan muut asettelu, että se pitäisi saada niin. Niin kyllä. pois, jos semmoinen on päässyt syntymään. Niin, että. Niin ja sitten vaan siis se, että kyllähän heillä varmasti on, että koulukaan ei ole sitä helpointa, että kun pitää opetella kieli ja pitää opetella kaikki siinä sivussa ja näin. Ja just se, että se, vaikka se matikan lasku, niin sitä on vaikea niin kuin kehua, jos niin. se ei nyt... Luonnistu, niin. mutta just täällä, että oi, mutta selkeästi treenailu itseksesi, niin. vai että kun niin. on. Niin. Ja sitten tietyllä tavalla, jos miettii vaikka nyt koriksesta näitä, ketkä on niin kuin on the top, niin jos katsoo sieltä niitä sosioekonomisia taustoja, niin ei ne kaikki ole sieltä niin kuin kärjestä. No, että luodaan niin kuin mahdollisuus tai köysi, annetaan, niin nämä, ketkä ei ole ehkä niin onnekkaat ollut, eikä ole samoja resursseja, niin se köysi, niin se vaan liikkuu paljon nopeammin sit kuin niillä, kellä sitten taas on ehkä kaikki avaimet, niin, koska niin. on semmoista sisäistä sinnikkyyttä ehkä mahdollisesti syntynyt niinpä. kaiken niin kuin kokemusten kautta. Niin. Että, ja kun löytää vihdoin sen, mihin niin kuin niin, oikein niin, kesätkö tämän niin, palon. Niin, ja sitten kun puhutaan suomalaishuippu-urheilussa nyt, ja kun oli olympialaiset, että pitäisi panostaa, niin että okei, että laitetaan, että meneekö ne panostukset oikeasti oikeisiin paikkoihin. Ja vaikkei tulisi huippu-urheilijaa, niin säkin olet varmaan samaa mieltä, että sanoit, että olet käynyt kauppiksi, niin olisiko sulla ollut sit samaa määrätietoisuutta, että nyt kun mä teen näitä toistoja, niin se palkinto tulee. Että mun mielestä että se, että jos olet 10 vuotta ollut urheilussa ja harjoitellut aktiivisesti, niin kyllä sulle jää semmoinen tietynlainen urheilija niin kuin mindset niin kuin työnteossa just. Ja rutiineissa. Aivan. Niin, miten, niin no just tämä, että miten niin kuin vielä potenssiin jotain palkitsevampaa tai merkityksellisempää se voi olla niin. Niin kuin nimenomaan. Ja sitten se saattaa, niin kuin niin, sit saattaa ehkä räjähtää sitten, niin kuin, tai sä saatat kerää ehkä ne hedelmät vasta sitten, kun sä lähdet työelämään tai koulumaan. Niin, että ei tule SM-mitalliin, mutta pidättää sama mindset aivan. ja työnteko. Sitten muissa osa-alueilla, niin sitten tulee hedelmääkin eri tavalla. No viimeinen kysymys, kasvatusristiriidat. Nyt jos täällä kuuntelee 14-15-vuotiaita samassa tilanteessa olevia valmentajia, kello on hirveä potentiaali ja into, niin mitä vinkkejä sä antaisit mahdollisiin kasvatusristiriitoihin, mitä sitten tulee? Niin kuin kasvatusristiriidat siinä, että mitä... Vaikka vanhemmat ja... Mitkä kolme asiaa sun mielestä? Sä olisit halunnut, sanoisit nyt itselle sinne vuosien taakse. No ehkä, mutta tässä tullaan ehkä siihen, että pitää
niin kuin, ettei ketään heitetä ihan vaan niin kuin varsinkaan nuoria siihen, että no, lähdepä kasvattamaan, vaan että seuran tuki, että, mitä niin kuin, että seura on määritellyt, että mitä sen pitää sisältää, siis että millainen on vaikka nyt laadukas harjoitustapahtuma, niin kuin, että mitä tai kasvatuksellisetkin tavoitteet tai ne arvot vaikka. Siis jo se, että jos niin kuin valmentajalla on tiedossa, että mennään seuran arvojen mukaan, niin silloin ei voi mennä kovin pieleen. Niin kuin silloin ollaan tehty seuran arvojen mukaan, ja jos seuran arvot on julkiset, niin silloin myöskin niin kuin vanhemmat tietää, mitä tavallaan ostaa. Aivan. Eli siis, ei ihan niin kuin, et eihän valmentaja voi tehdä ihan oman päänsä mukaan, vaan sen pitää nojautua seuran arvoihin ja niin. Seuran toimintatapaan. Niin, ja sitten tietyllä niin. Ristiriitaa vähän niin kuin valmentaja opettaa, niin sä oot kuitenkin yksin siellä luokkahuoneessa tai salissa, niin sit pitäisi olla se oikeasti työkalut annettu ja niin. Sit seurantaa ja palautteen antoa, ei vaan niin, että käy lukee nettisivut sapluuna niin. Ja just. Tsemppiä matkaa. Että. Niin, että ei jätetä yksin. Niin, ja sitten varmaan, että kun se nuori valmentaja, se ei uskalla tulla kysy palautetta omasta. Niin, no just meinasin sanoa, että myös niille nuorille, että kysykää niin. Ja kehdatkaa oppia. Niin, ja sitten me vanhemmat valmentajat, että kokeneemmat valmentajat, niin käytäis mekin huomaan, niin valmentajat se hyvä. Niinpä, juuri näin. Kiitos Satu Halla. Kiitos. Arvokkaasta keskustelusta. Ja hei sinä siellä, jos sä sait jotain oppia tästä, niin meillä olisi iso juttu, jos sä kävisit painaa tuolla Spotifysta tai YouTubessa seuraa-nappia, jotta monet muut sais näistä meidän vinkkeistä ja tiedoista ja taidoista jotain uutta siihen omaan harrastukseen tai koulutyöhön. Kiitos.